No niin, nuorta miestä hymyilyttää, kun on päässyt kaikkien ruokkiin äitin äärelle. Eli Kiuruveden Ylä-Savon vähän niinku tämmönen kansallisruoka, eli mykyrokka. Ja jotkut tykkää, kaikki ei tykkää, mutta itse on päässyt syömään ihan penskasta lähtien. Ei ole mikään semmoinen jokapäiväinen ruoka, yleensä syksyllä enemmän. Varsin niitä alapäin, kun on tapana pitää hirvipeijaisia, niin meillä on mykyrokka. Vaikka puhutaan hirvirokasta, niin se on käytännössä aina mykyrokka. Eli mitä tähän evääseen on sitten laitettu, niin tietysti kun on mykyrokasta kysymys, niin mykyjä. Eli ne on tämän näköisiä ruskeita rönttösiä, eli verestä ohrajaahoista tehtyjä leipäsiä tai tuommoisia lättyjä. Jotkut pistää sinne vähän vehnäjaahoakin. Ja mitä muuta kuuluu, niin pottuja, mitään muita vihanneksia ei. Sitten lihoa, yleensä se perusliha on joko naavanliha tai hirvenliha. Ja sitten vähän niin kuin rasvottamaan sitä laitetaan sianlihoa. Ja se mikä tästä tekee parasta, niin on, että tähän tullaan sisäelimiä. Eli yleensä ainakin maksoa ja sitten munuaista ja sydäntä. Eli mitä nyt elukasta suohaa. Ja sapuska on semmoinen, että mitä useammin sitä lämmitetään, niin sitä paremmaksi se tulloo. Ja tämä lautasellinen, joka nyt on vähän tämmöinen niin kuin sörselin näköinen, niin oli mulla pakkasessa ja tuossa sulattelin sen. Niin tuo liemi sakenoo. Eli monesti keitossa se liemi on vielä kirkasta silloin, kun se ensimmäisen kerran keitetään. Ja on ollut semmoisissa peijaisissa, että siellä nuo sisäelimet ja jopa mykyt on erillään. Et ne ei ole kaikki samassa keitoksessa sekaasi, koska noista sisäelimistä ei välttämättä kaikki tykkää. Vaikka meikäläisen mielestä ne on sitä ihan parasta. Eli tuossa esimerkiksi on makso. Siitä saapi raatoa. Sitten on mykyjä. Ja mitään muuta maastetta ei tule kuin suoloa ja pippuria. Täällä näkyy pippurit olevan maustepippurit kokonaisina. Näitä ei välttämättä kannata syyä, mutta antaa sinne ihan kivasti makua. Ja nyt on semmoinen ruoka, että tätä ei kannata sitten tärvellä millään karrilla eikä sweet chili soosilla, vaan suola ja pippuri riittää kyllä. Ja on semmoista evästä, että jos tällä ei pärjää metässä, niin sitten ei pärjää millään. Jos on mahdollisuus päästä oikein mykyrokan kimppuun joskus, niin kannattaa kokeilla. Jossain päinhän tätä sanotaan tappaiskeitoksi, mutta muualla päin Suomeen siinä ei ehkä ole noita mykyjä. Ja silloin se on tietysti eri tavarata. Täällä Ylä-Savossa päin, ainakin Kiuruveellä, niin se on vähän semmoinen viikoittainen ruoka. Eli monikin ravintola- tai pitopalveluyritys yleensä loppuviikosta torstaina perjantaina tekee tätä jonkunnäköisen satsin ja siellä saa käydä syömässä tai ottaa sitten omiin astioihinsa. Ja näkyy olevan melkein joka viikko aina Kiuruveellä tarjolla. Bon appetit, eli hyvää ruokahalua. Se on moro.